Oukkelis, dookkelis. Elikkäs, elikkäs. Nyt pitäisi näkyä Philadelphia Flyersin kokoelmaa tässä heti alkuun. Eikä oikeastaan muuta. Koska valitan siltä osin, että en nyt ole mikään tekniikan ihme lapsi, niin en nyt välttämättä pysty vääntämään tähän mitään suoraa kuvaa OBS:stä, niin kuin mä olisin halunnut. Mä olisin varmaan sen pystynyt opettelemaan, jos mä olisin kattonut tämän läpitte, että mitä tässä olisi voinut tehdä ja mitä olisi sitten pitänyt kytkeä silleen tälleen tolleen, että olisi saanut sitten sen giveawayissa sen nää, että mitä se sieltä kone suoltaa mulle niin näkyville tähän striimiin, mutta mulla on tällä hetkellä tällä hetkellä on myös OBS nauhoittamassa taustalla, että mä lataan siitä toisen videon, mutta mä en laita sitä julkiseksi, vaan mä laitan sen tonne linkkinä siihen tän striimivideon alle. Joo, elikkäs mä vähän myin tiimiä. Ja kyllä Miroslavi tää alku just. Hei vain kaikille täällä. Hei hei. Heippa, moikka. Elikkä tää on aika lyhyt striimi lähtökohtaisesti. Ja tässä on vaan ideana selvitellä tuota noin niin giveawayn voittajia. Ja mä nautan OBS:llä toisen version, mutta muuten niin teidän pitää mennä ihan vaan mun selostuksen turvin. Ja sittenhän se on tosi epäonnekasta, että jos Elkato poikkasee tän selostuksen tosi epämiellyttävästi siitä sitten vaan. Elikkäs, joo, myin vähän porukkaa täältä. Mä en näitä pakettejakaan avaa, vaikka siellä nyt on 4 tuli siitä komppikaudesta sun muuta. Miroslavi, sinulla on, hetkinen, paljon sun voittomahdollisuudet on? Sun voittomahdollisuudet on 1,3%. Tosin se on moninkertaisesti suhteessa siihen, mikä sun voittomahdollisuus olisi ollut normigiveaway'ssa, jos siitä lähdetään. Elikkä nyt tää heti striimin alkuun, elikkä siis täytyy sanoa, että tässä valitaan siis 3 voittajaa. Ja se on epäonnekasta tässä vaiheessa, että no just, mutta. Niin, vähän tilastoja ensin sun muuta. Mutta sitä ennen, Miroslavi, sun toinen oli oikein, elikkä se, mikä se nyt olikaan, kyllä mä sen täältä giveawayista näen, että mikä se oli, sulta lätkähti oikein tuo Movi Anderseni, sä unohdit siinä hektaarissa ottaa sen sataisen rajan alas 99,9, mutta, elikkä koska mä myin tota porukkaa mun tiimistä, niin mä saan valittua nyt sitten 3 voittajaa. Veeti Kinnusen laskuista oikein, ja sä koitit laittaa sinne vähän lisää vastauksia. Joo, mä laitoin sen giveaway-videon piilotetuksi nyt tän giveaway-striimin ajaksi, ettei sinne tuu lisää vastauksia ihan hirveesti. Koska mä en halunnut, että sinne tulee nyt liikaa semmosia vastauksia, mitä mä en oo rekisteröinyt ylös niin sanotusti. Kuten esimerkiksi Veesi Kinnunen pisti sinne lisää vastauksia vielä senkin jälkeen, kun mä olin laittanut sen piilotetuksi. Ja Bosse HD, säkin laitoit yhden vastauksen vielä sen jälkeen, kun mä olin laittanut sen videon piilotetuksi. Elikkä sulle PSN:llä Karvamato 20, ei kun Karvamato 44, niin sulle tuli 2 vastausta tähän giveawayhin. Ja The Nikets 37 ei ollut yhtään hyväksyttävää vastausta. Elikkä mä hyväksyn sen vastauksen, jos se oli plus miinus 0,25 siitä oikeesta. Elikkä se saatto heittää, mä hyväksyn, että se heitti 0,25 siitä oikeasta vastauksesta, koska se oli sitten niinku, se oli riittävä. X Laaksonen, mä en sulta saanut yhtään kelvollista vastausta. Valitettavasti. Mutta siis, 3 voittajaa siis arvotaan tässä hetken kuluttua, koska mulla tuota rahaa on niin paljon, hohoi, koska mä myin mun tiimiä, koska mä en nyt tuu tässä maaliskuun aikana enää pelaamaan sillä. Ja
mä myyn nää loputkin täältä pois, mutta toistaiseksi niin mä saatoin vielä pitää nämä pelaajat, mitkä oli varattu tässä giveawayissa. Paitsi Bishopia ei lopulta varattu jostain syystä, mutta nämä kaikki, paitsi Horkoffi, Morano, Graves, Brindamur, Andrejak, Amonte, Vysik ja Versteeg kyllä varattiin siinä giveawayissa. Mä voin antaa tämän Ryan Johanssenin teille ilmatteeksi. Tehdäänkö näin? Mä teen vielä vähän ekstra giveawayt, siitä saa joku 5 000 tai jotain, mutta... Juu. Ja... joo, Bosse HD, niin mä teen silleen, että yksi henkilö ei voi voittaa kuin kerran maksimissaan. Veti Kinnunen, jos sun Bishopin vastaus oli väärin, jos siitä lähdetään, niin yksi voi voittaa vaan kerran, että tehdään se tälleen näin. Joo, mä voin sanoa ne kaikki, ketkä on giveawayissa mukana. Siinä on loppujen lopuksi hyväksyttävillä vastauksilla, eli sillä saattoi mennä 0,25 pieleen. Oli yhteensä 16 oikeeta, tai no siis hyväksyttävä vastaus tuli 16 eri henkilöltä. Eli tässä giveawayissa on hyväksyttävästi mukana 16 osallistujaa. Se on nyt näin. Ja tiedättekö te, mitä se aiheuttaa niille voittajille? Se aiheuttaa niille keskimäärin yli 100 kertaa paremmat voittomahdollisuudet kuin normaalissa giveawayissa, missä laitetaan vaan mukana ja PSN. Elikkä ne, jotka osallistu, niillä on yli 100 kertaa paremmat voittomahdollisuudet kuin normigiveawayissa. Miltäs kuulostaa nyt tässä kohtaa? Keskimäärin. Joillakin on itse asiassa jopa moni 1000-kertainen voittomahdollisuus. Mut keskimäärin 100-kertainen. Keskimäärin 100-kertainen siis. Joo. Jatketaan siitä, mihin jäätiin. Elikkä se vois kertoa vähän tässä vielä näistä giveawayn taustoista. Elikkä yhteensä siis 16 osallistujaa hyväksyttävillä vastauksilla. Yhteensä 101 vastausta, jotka oli siis järkeviä eri pelaajista. Siis eli 101 pelaajaa eri pelipaikoilla varattiin. Yhteensä siis 71 pelaajaa, mutta kenttäpelaajilla siinä oli sitten... Samuel Leht, ei kun siis Finsport, tässä on vaan ne, jotka on kaupattavissa. Sun muuta. Elikkä siis 101 varattua pelaajaa eri pelipaikoilla, yhteensä 71 pelaajaa, ne loput tuli niistä eri pelipaikoista kenttäpelaajien välillä. Ja 78 hyväksyttävää vastausta. 78 hyväksyttävää vastausta 16 osallistujalla on keskimäärin 5 oikeeta vastausta per osallistuja. Mä luettelen tässä nytten kaikki osallistujat. Elikkäs Bertsa 006 tikettiä, Samikael 19 tikettiä, Karvamato 44 2 tikettiä, Puutarha Lapio 701 tiketti, Sofa Potato 247 eli Juha-Matti Tauko 20 tikettiä, Miikasiika 81 1 tiketti, Akirtsk X 2 tikettiä, Seppokor 3 tikettiä, Ville 003 3 tikettiä, Juhom 005 tikettiä, Nihti Teemu 1 tiketti, Dombe 28 3 tikettiä, Velmo 05 1 tiketti, Supermikki 2 tikettiä ja Juhakin on 72 9 tikettiä. Olisi tullut vielä enemmänkin, jos mä olisin hyväksynyt ne viimeisimmät, mutta Veeti Kinnusella siis 9 tikettiä, joka on kolmanneksi eniten tässä vaiheessa. Elikkä eniten oli Juha-Matti Kaukolla 20 tikettiä, Samikaelilla 19, Veetillä 9, Vertsalla 6, Juhamilla 5. Ja tästä tulloopi suurimmat voittomahdollisuudet Juha-Matti Kaukolle 26%. Samille, elikkä Samikaelille voittomahdollisuudet 24%. Veetillä voittomahdollisuus 12%, Bertsalla 8 ja Juhamilla 6. Eli nämä on aika huikeita voittomahdollisuuksia, varsinkin giveawayista. Juha-Matti Kaukolla on 26% siis voittomahdollisuus tästä, kun 1/3 on siis mahdollista.
Ja tää on aika huikeasti suhteessa siihen, että jos tää olisi ollut normi giveaway, kaikilla olisi ollut keskimäärin arviolta 0,002% voittomahdollisuus, eli keskimäärin yli 100-kertaiset voittomahdollisuudet. Joten sitten pitäisi vielä kertoa vähän tästä giveaway, miten se sitten menikään, eli se oli mun mielestä vähän säälittävää ja vähän silleen tuli miettineeksi, että mikä idea tässä on, kun sinne tuli semmoiset ihmiset huutelemaan, joilla ei ole mitään hajua siitä, että mikä tää mun kanavan idea on ylipäätänsäkään. Ja totta kai, kun he ei ole kattonut paljon mun videoita, niin he käsitti tämän koko konseptin ihan väärin. Ja ajattelivat, että tässä on jotain moraalisestikin jopa pielessä heidän mielestänsä. Niin, loppujen lopuksi, vaikka siellä kommenteissa tuli paljon positiivista palautetta myöskin, niin siellä mun mielestä vähän liikaa ihmeteltiin niitä negatiivisia kommentteja, koska ei niitä loppujen lopuksi ollut niin paljon. En mä jaksa niistä kommenteista videota tehdä. Loppujen lopuksi niitä varsinaisia vihakommentteja ei ollut, kun mä katsoin ne läpi, niin ei siellä ollut kuin 9 kappaletta niitä. Ja mä voin tässä kertoa teille, että minkälaiset taustat, kun mä pystyn kommenteista etsimään niiden kyseisten kommentoijien vanhoja kommentteja. En mä aio pelata tässä striimissä, siis Finsport valitan. Niin mä voin kertoa täällä näiden kommenttihistoria, eli siellä oli Liirum Laarum, ei kommenttihistoriaa. Redder 9100, yhteensä 5 kommenttia, joista 3 oli giveaway-osallistumisia. Sitten minä itse, 5 kommenttia, kaikki giveaway-osallistumisia. Sitten oli Eeli Marjelund, ei aiempia kommentteja. Ja sitten oli Janne Huhtala, ei aiempia kommentteja. Ja Teemu R, 1 kommentti joskus 3 kuukautta sitten. Ja Raita 02, ei aiempia kommentteja. Eli 6/9 näistä vihakommentin laittajista ei siis ollut kommentoinut ollenkaan, tai oli kommentoinut vaan aija ainoastaan giveaway-videoissa. Eli se kuvastaa jotain, että he vaan ajatteli, että giveawayt on, ja niissä on aina semmoinen vakio juttu, mitä niissä giveawayissa on, mutta tiedätkö, mä oon eri mieltä, koska giveawayt ei pitäisi olla niin helppoja, tai giveawayt ei pitäisi olla itsestään selviä, niissä pitäisi olla joku semmoinen jippo, mikä poikkeaa aina siitä normaalista. Joo, Topias Päivärintä, mä kerron ihan kohta ne voittajat. Ja tiedättekö te, kun mä haluaisin tehdä tämmöstä muutosta, ja joskus sen muutoksen tekeminen tai sen muutoksen aikaansaaminen vaatii vähän ristiriitaa ja tämmöstä. Elikkä ei se vaan yksinkertaiset asiat ei muutu niin kauhean sujuvasti yleensä, vaan siinä on aina jotain semmoista, mitä joudutaan käymään läpi siinä muuttumisen välissä sun muuta. Mutta, joo, Rollerboy, mä oon jo kaavailut vähän lisää tämmösiä twistejä, missä ei tarvitse tehdä töitä, ja mä voin itse antaa mun omille tilaille, jotka katsoo esimerkiksi striimejä, etulyöntiasemia, ja mä tiedän, miten tän voi nyt tehdä sun muuta, mutta mä en kyllä vastaisuudessa aikunut näin vaikeeta tehdä, mutta siis tässä, kuten huomaatte, kun mä oon myynyt näitä pelaajia, niin mä saan siis valittua 3 voittajaa. Ja sun muuta. Että 3 voittajaa, se on ihan kiva. Ja jos teillä lagi, niin se on sitten siinä. Okei, käynnistetään se arvonta. Elikkä mulla on täällä OBS taustalla. Mikke Kouti. Jos sun PSN on Miika Siika 81, niin sä sait sen yhden tiketin sillä Gravesin hyökkäjällä. Sä sait sen yhden tiketin sieltä sillä Gravesin hyökkäjällä. Niin mulla on OBS nauhoitettavana, tai siis nauhoittamassa tuolla taustalla. Joo, tää on se giveaway-striimi. Ja mä pistän siitä toisen videon, että te näette, että mä oon tehnyt tän legitisti, koska nyt te joudutte menee vaan mun selostuksen pohjalta. Ja täällä olisi mulla 2 sivustoa käytettävänä. Mulla on tää YouTube Random Comment Picker, mihin mä nyt voin laittaa ton linkin tästä giveaway-videosta, mikä on siis piilotettuna tällä hetkellä, ettei se nyt tule lisää kommentteja. Ja nyt se pistää ne kommentit lataamaan sieltä, niin.
Jep, jep. Ja mä voin vaikka pistää tän mun oman striimin pauselle täältä tällä nyt toistaiseksi. Jotenka kohta otetaan näitä ekoja tikettejä pois sieltä. Mutta mä luulen, että tässä tulee ekaksi paljon semmosia kommentteja, joista ei ole voittajiksi niin sanotusti. Koska siellä oli paljon muutakin kuin semmosia niitä varsinaisia osallistumiskommentteja, koska muistakaa siis 78 oikeita vastausta tuli yhteensä 16 eri osallistujalta. Se oli siis lopputulos tässä. Että mä voin pistää tänne random comment pickeri, sitten YouTube random comment pickeri molemmat. Ja sen takia, koska näitä vastauksia vaaditaan niin paljon täältä YouTube comment pickeristä, niin mä ajattelin käyttää tätä huonompaa, eli tätä, missä on tää jonkun naisen kuva taustalla täällä näin, ja sit siitä valitaan se voittaja, koska siitä pystyy mun mielestä valitsemaan uudestaan tosi helposti. Toisin kuin tosta random comment pickerissä, siellä pitää laittaa ne, valita ne, ladata ne kaikki kommentit uudestaan aina. Ja tämmöstä. Mutta mun täytyy sanoa teille nuorille, jotka nytten eivät tätä ymmärtäneet, niin tää oli oikeastaan teidän kannalta ainoa semmonen huono juttu, mikä tässä piili. Mutta mä halusin suunnata tän giveawayn just niille, jotka osaa laskea, tai jotka ovat koulussa siinä pisteessä, että ymmärtivät nämä asiat, että tää ei ollut edes suunnattu teille. Ja se vähän oli sitten aika selvääkin, että siinä oli sitten monia, jotka ei sitä ymmärtänyt. Ja tossa tilanteessa mun olisi pitänyt paremmin muistaa se, että mun kanavan varsinainen, no, en nyt voi ehkä sanoa, tai no, mä en voi varmuudella sanoa, että enemmistö, mutta varmasti aika suuri osa on aika nuoria näistä kanavan katsojista. Totta kai se on pitää olla silloin ymmärrettävää, että ei nyt kaikki voi tommosia osata. Mutta tää ei siis ollut suunnattu teille. Ja tämmöstä. Tää Enter YouTube-video random comment pickeri lagaa, niin minäpäs menen sitten tänne toiselle sivustolle ihan kokonaan. Joo, Mikke Kouti, niin just sen takia mä tein ne diat siihen, että teidän ei olisi tarvinnut kuunnella mun hölötystä, koska mä itse oon tosi huono selittämään asioita, ja te varmaan tiedätte sen itekin. Mutta mä annoin teille ne diat siihen, mistä te pystyitte lukemaan ne asiat sun muuta, koska se oli varmasti paljon helpompaa. Siksi mä neuvoinkin yhdelle tyypille, että katso se uudestaan, koska se mun selitys saattaa olla vähän outohko siellä. Et se menee vähän silleen. Okei, otetaan nyt tästä ensimmäiset kommentit ulos. Tässä nyt ei ole mennytkään kuin vasta 18 minuuttia striimiä. Ja täällä on ihan kivasti 90 katsojaa paikalla. Ja ei se varmaan tosta enää nouse, niin mennään tästä nyt asiaan. Jotenka, ensimmäinen kommentti, mikä täältä tulee ulos. Eli nämä kommentit, mitä täältä varsinaisesti tulee ulos, pystyy katsoa sitten siitä toisesta videosta, minkä mä lataan piilotettuna ja laitan linkin siihen sen tämän striimin videon kuvaukseen. Joten ensimmäinen kommentti, painetaan nappulaa. Ensimmäinen kommentti oli tämmönen, että Niklas Ylitalo on seiskalnien tie, Remo, mitä sulle on seiskalla opetettu, mutta tää ei oo enää nykymatikkaa. Kyllä mulle oli opetettu prosenttilaskut jo vitosluokalla, jos siitä lähdetään, mutta otetaan seuraava kommentti. Se oli tämmönen kuin X-mele, pitääkö saako erikoiskorttien kokonaisuudet laskea Hutplazan statseilla? Okei, eli ei vieläkään, toinen kommentti ja ei vielä tullut voittokommenttia sieltä ulos. Seuraava. Seuraava kommentti tuli semmoiselta kuin Cormec5X, ja se oli semmoinen tuki toinen korma, niin ei vihellä. Eli tämäkään ei ollut vielä voittokommentti. Eli vielä jatkuu. Neljäs kommentti. Rottaboy18 sanoi, että tähän kiveen tulee maks 60 osallistujaa. Se oli semmoinen kommentti. No, tähän kiveveihin tuli lopulta 78 hyväksyttävää vastausta 16 eri osallistujalta, jotenka periaatteessa tuo oli oikein. Jotenka, sitten seuraava kommentti. Kommentti numero 5.
Ja sieltä tulee ensimmäinen voittaja. Kyllä. Ensimmäinen voittaja on Juhom00, jolla oli tähän mahdollisuuksia 5. Sillä oli 5 tikettiä laitettuna ja sieltä tulee voitto. Elikkäs. Juhom00 voittaa 91 Movember Alexander Steenin. Ja mä varmistan tän vastauksen, että tää on oikein. Ei ookaan voitto. Alexander 91 Movember Alexander Steeni oli itse asiassa varattu Samikaelille. Elikkä tää oli toisen laittama vastaus. Jotenka se oli toisen varaama pelaaja. Oho. Se oli toisen varaama pelaaja, joten tätä ei voi hyväksyä. Mun pitää tarkastaa tää mun Excel-taulukosta nyt ennen kuin mä alan huutelemaan seuraavan kerran. Elikkä se oli toiselle osallistujalle varattu pelaaja. Yksi ehti laittaa sen vastauksen ensin tonne. Ai perkele. No. Karma strikes back. Se on kyllä näin. Rip moti. Nyt on kyllä hyvältä näyttää toi chatti. Ja se on parasta, että mä saan ton chatin vielä talteen siihen mun OBS-videoon. Sitten otetaan kommentti numero 6. Ja tästä lähtee. No niin, nyt tuli voitto. Elikkä nyt tuli just sille mainitulle Samikaelille voitto. Tää on pakko olla. Mun pitää vielä tarkastaa tuolta. Elikkä... D. Kyllä, tää on voitto. Rod Brindamour Samikaelille. Elikkä YouTube-kommentilla Sami. Siitä tuli ensimmäinen. Tää on nyt varma. Ja se on hyvä, että multa löytyy se tosta, niin mä voin antaa omani suoraan. Ja Samikaelille oli siis, sillä oli 24% voittomahdollisuus 33, mikä oli keskiarvo. Jotenka mä sanoin, että tää voitto on ansaittu. Ja tää on, kommentissa lukee 94 hero Rod Brindamour puolustaja, tarkka kokonaisuus 98,538 PSN Samikael. Ja siitä lähti. Eli se oli puolustajan pelipaikalla. Hyökkääjälle toi Brindamour oli varattu semmosella PSN:llä kuin Puutarhalapio 700, mutta Samikael varasi sen puolustajan tontilla sen Brindamour ja otti tästä nyt sitten voiton. Just näin. Elikkä siitä laitetaan sitten muistiin tää ensimmäinen voittaja. Se oli siis vasta ensimmäinen kolmesta. Muistakaa, vasta ensimmäinen kolmesta. Ja Samikael ei voi voittaa enää toista kertaa. Mä oon tän tehnyt tälleen näin. Kyllä. Iivo on uusi maailmanmestari. On sekin pakko mainita täällä. Vaikka näin lätkäpilaajan näkökulmasta hiihto on vähän HMV-lai, niin kyllä siihen innostuu, kun on kotikisat tai tämmöstä muuta. Joo, Juha-Matti Kauko. Tässä onkin 3 voittajaa. Jotenka, sitten seuraava kommentti. Niin lähdetään taas liikkeelle täältä random comment pickerista. Jotenka, seuraava kommentti. Elmeriltä tuli kommentti, että on amikses enkä tajuu tosta matikasta. Joo, elikkä sekin tosi riippuu siitä, kuinka hyvä on matikassa tietyllä vuosiluokalla, että voi ymmärtää näitä, että ei nyt amiksessa enää paljon matikasta vaaditakaan, eikä se ole se pääpaino edes siinä. Jotenka, seuraava kommentti. Juha-Matti Kauko tulee sieltä voitolla seuraavaksi. Tämä meni just niin kuin pitikin, että mä sain nämä kaksi parasta, jotka laittoi kommentteja, niin saatiin heille voitto. Ja tämä voittopelaaja on 90 kokonaisuus. Jouluillan tähtipelaaja Chris Verstig puolustajan tontilla. Menukokonaisuus 95,955. Näin. Ja te pystytte näkemään nämä kommentit siis sieltä mun OBS:ltä nauhoittamalta videolta. Jotenka sitten meillä on vielä yksi vaihtoehto jäljellä, ja näille molemmille, joilla oli siis ne suurimmat, ylivoimaisesti suurimmat todennäköisyydet voittaa, niin myöskin voitti.
Sonni, kyllä mä oon joskus sanonut, että lukiolaiset pärjää ehkä paremmin matikassa. Mä sanoin sen siinä Bountissa Aaro 47 vastaan. Ja se on kyllä ihan tunnetta siitä, että pomppii väite. Sillä ei ole oikeasti mitään perusteluita. Että se oli vaan sanottu siinä, että ehkä se sopii siihen tilanteeseen tai jotain. Elikkä Sofa Potato 247 voittaa tosta ton mun Verstigin, mikä mulla on tästä näin. Elikkä tää on aika hyvin tullut tähän mennessä, nämä molemmat pelaat suoraan mun tiimistä. Ja tämä on siis legit, tämä giveaway, koska mulla on myös OBS-nauhoitus päällä tällä hetkellä. Jotenka vielä on viimeinen voittomahdollisuus. Kaksi voittajaa on jo saatu. Viimeiset voittomahdollisuuden kanssa, niin Veeti Kinnusella on tällä hetkellä suurimmat voittomahdollisuudet, mutta ne erot ei ole enää niin suuria kuin Samikaelin ja Kaukon kohdalla. Jotenka otetaan seuraava kommentti uunista ulos taas. Randomly big winner. X-Mele laittaa kommentti, että kohdassa 17.50 kerrotaan tuo lukurefleksien kokonaisuuskertoimena 0.6, mistä tämä kokonaisuuskertoimena tulee. Joo. Tää oli hyvä, tässä giveaways piti yhdistellä vähän tietoja niistä eri dioista. Ja siinä piti myös ymmärtää, että mikä symboli merkitsee mitäkin tuolla. Mutta 16 hyväksyttävällä vastauksella saanuttaa osallistujaa tähän, niin kyllä ymmärsin ne sitten sieltä. Jotenka otetaan sitten taas seuraava kommentti. Randomly big winner. Täällä tuli vaan, että Mike Vernon maalivahti PSN Peltopoju. Tässä ei ollut laitettu edes menukokonaisuutta tähän, niin sen voi sitten skipata yli. Joten seuraava kommentti. No, tääkään nyt ei ollut oikea vastaus. Eli täältä laitettiin Jonathan K. laitto, että 89 Char VP merkkipaalu KA85,576. Elikkä tämä ei ole riittävä vastaus. Oikeasti 89 merkkipaalu Charan menukokonaisuus on kyllä yli 90 ihan varmasti. Jotenka. Seuraava kommentti. Vielä on yksi voittaja saatavana täällä. Seuraava kommentti. Juha-Matti Kauko laittoi yhden pitkän kommentin täältä, mutta tää ei oo osallistumiskommentti. Jotenka otetaan sitten taas seuraava. Tää näyttää täältä kuinka monta kommenttia. Juha-Matti Kauko kommentoi 39 kertaa yhteensä tuohon videoon, eli 20 muuta kommenttia vielä. Ei kun 19 muuta kommenttia niitten 20 osallistumiskommentin päälle. Jotenka seuraava kommentti. Ja saadaanko voittaja? Ei saatu vieläkään. Heikki Yrttiaho kyseli, että miksi pitää pistää joku tarkka kokonaisuus. No, koska mä sanon niin. Eihän tässä muuten olisi mitään ideaa. Jotenka seuraava kommentti. Randomly big winner. Vielä yksi voittaja saadaan. Ja täältä tulee Samikaelilta toinen oikea vastaus, mutta hän on jo voittanut, eli ei oteta enää toista voittoa Samikaelit tässä kohtaa. Jos tässä olisi toinen voitto sallittu, niin sitten olisi vielä Mike Modano napsahtanut Samikaelille tällä kommentilla. Mutta voitto sieltä tuli kuitenkin. Laavi, tää raastaa hermoja. Sulla on se, koska tässä on, kun otetaan noin 19 plus 20, eli 39 vastausta pois noista 78, niin täällä on 39 vastausta siis jäljellä. Ja Miroslavin voittoprosentti tällä hetkellä on 2,6%. Ja parhaat mahdollisuudet on vielä Veeti Kinnusella 23%, eli ne alkaa ole kyllä aika kovat tässä vaiheessa. Bosse HD, sun nykyiset voittoprosentit tälle viimeiselle on 5%. Se on aika hyvin, koska normikiveveissä muistakaa se olisi ollut se keskimäärin 100 kertaa vähemmän. Jotenka otetaan vielä seuraava kommentti. Randomly big winner. Ei vieläkään ratkenut. Mr. Arska kysyy, että milloin franchise mode, sitä sentään ymmärtää. Elikkä tässä mun pitää kertoa, että mulla tulee YO-kirjoitusten takia koko maaliskuun mittainen videopimento tämän striimin jälkeen. Elikkä mä en lataa mitään videoita maaliskuun aikana tämän yhden ja sitten sen OBS-striimin ahoituksen lisäksi. YO-kirjoitukset vienyt tämän kaiken ajan tässä
Ja sitten yhteishakukin vie sen sitten se maaliskuun lopun siitä vielä päälle. Eli valitan sitten tätä kautta ja tässä, että ei tule sen enempää videota tässä. Mutta otetaan sitten seuraava kommentti vielä. Tää jatkuu vielä. Jotenka randomly big winner. Ja Juha-Matti Kauko olisi voittanut toisen kerran myös tässä vaiheessa. On ne todennäköisyydet kyllä huikeita tässä vaiheessa. Nyt Kauko olisi voittanut Köletsikin maalivahdin siis, mutta jo siellä on Verstiikki plakkarissa, jotenka eipä siitä nyt lähdetä miettimään sen enempää, että kyllä nämä huomaa nämä todennäköisyydet nyt, että ne toimii tällä hetkellä täällä YouTube Random Comment Pickerissä, jotenka otetaan vielä seuraava kommentti, Randomly Pick Winner. Tuleeko nyt vastaus, voittaja? Ei, tulee Juha-Matti Kaukolta taas uusi kommentti. No just. Mutta tää ei ollut osallistumiskommentti. Että. Ja vielä raastaa. Otetaan se randomly pick winner tästä kolmannesta. Tuleeko nyt voittaja? Ei. Ei tullut. Nyt tuli täältä yksi näistä vihakommenteista. Joka ei ymmärtänyt, tämä vihakommentoija, joka ei ymmärtänyt tätä ideaa edes tässä. Jotenka otetaan vielä yksi kommentti. Jos nyt tulisi vaikka voittaja. Tuleeko? Ei. Täältä tuli yksi näistä Toni Amonten kopioja kommenteista. Eli kun mä kiinnitin sen Toni Amonten ekan oikein vastauksen, mikä tuli Sami Kailta, niin sitten kaikki kopioi sen sinne omaan vastaukseensa ja ne luuli, että mä en jotenkin seuraa näitä. Ja ne joo, että semmoista. Niitä tuli oikeasti tosi paljon. Mä ihmettelen, että vasta tässä vaiheessa tuli ensimmäinen Toni Amonten kopiointikommentti. Jotenka otetaan vielä yksi kommentti lisää, jos saataisiin tästä voittajaa aikaiseksi se viimeinen. Ei, täältä tuli The Nikets 37, mutta täältä tuli Movember Steenille yksi reilusti väärä vastaus, valitettavasti. Jotenka seuraava kommentti. Teemu R:ltä tuli vihakommentti. Seuraava kommentti. Tämä oli Maunopojun kommentti tuosta John Tavaresin 91 totvista, mutta tämä ei ollut osallistumiskommentti siihen, jotenka semmoista. Tämä on muuten hyvä, täältä pystyy näkemään, että ketkä on tykännyt tuosta videosta. Täältä näkyy, että Maunopoju 3 kommenttia ja 1 like, eli Maunopojulle lähtee kiitokset tästä, että tykkäsit videosta. Aika kivasti näkee, että on tuolta. Jotenka, seuraava kommentti. Täällä ollaan oltu jo hetki. Vielä yksi voittaja on saatavilla. 2 voittajaa saatu jo. Ja Juha-Matti Kauko olisi voittanut kolmannen kerran nytten. Nyt tällä kertaa 90 overalla ASG Kutserovilla. Mutta menemme tästä sain saman tien seuraavaan kommenttiin. Joo, Teemukin 5 miis. Mä voin tehdä oikeasti sit niitä videoita tuossa kesän aikana, koska sit kun noi pääsykokeetkin on hoidettu tuossa toukokuussa, niin sit voi tehdä jotain isompia kokonaisuuksia kuin mitä nyt on tehty. Hyvä chattikommentti. Ja vielä yksi kommentti. Tää on pakko olla se viimeinen. Ei ole, vaan se on mun oma kommentti. Ihmeellistä, että mun oma kommentti tuli vasta tässä vaiheessa, koska mä kommentoin näköjään 60 kertaa tuohon videoon. Suurassa niistä oli ohjekommentteja tai sitten selityskommentteja johonkin, mutta kyllä mä ohjeistin teitä aika paljon, että jos teille jäi jotain epäselväksi, niin mä kyllä kerron aika lailla kaiken muun paitsi ne oikeat vastaukset teille, jos te vaan olisitte pyytänyt sieltä. Jotenka, seuraava kommentti. Tää nyt kestää. Täältä tuli yksi epämääräinen kommentti semmoiselta henkilöltä, joka ei ymmärtänyt minun periaatteitani tässä kohtaa. Vielä jatkuu. Juha-Matti Kauko, minä en tykännyt omasta videostani. Minä en ole ikinä tykännyt yhdestäkään omasta videostani. Sen olen sanonut. Sen sanon nyt tässä ja se on totta. Seuraava kommentti. Ja Juha-Matti Kauko olisi voittanut neljännen kerran nyt tällä kertaa Adam Foten, mutta menemme eteenpäin. Seuraava kommentti. Nyt tuli taas mun oma kommentti, ohjekommentti. Joten seuraava kommentti.
Ei kun hetkinen, miten mä oon muuten... Aa, joo, nyt mä tajusin. Tuossa on kyllä jotain hämärää, koska se näyttää, että mä olisin tykännyt mun omasta videosta, kun siinä lukee yksi like, mutta mä en oo kyllä tykännyt siitä. Mä voin kyllä sanoa, se näkyy mulla täällä... jos mä klikkaan tästä mun oman videon auki, niin kyllä se näkyy täällä, että mä en oo tykännyt siitä. Mun pitää nyt todistella tässä OBS-jutussa jotain sitten näköjään teille. Elikkä tossa ei oo peukun merkkiä tossa 84 kohdalla, et siitä näkee sen. Jotenka, vielä jatkuu. Osku humalisto, tää jatkuu siihen asti, kunnes saadaan se kolmas voittaja. Mä nyt voin rämpäyttää tätä kommenttipainike-nappilaa täältä uudestaan ja uudestaan. Aapoto Gamer kysyi, että mikä oli sun matikan numero? Puhut kuin professori. Okei, otetaan seuraava kommentti. Tuli Juha-Matti Kaukolta taas uusi kommentti. Ja sitten siitä tuli taas yksi epämääräinen kommentti. Seuraava. Ei saatu vieläkään. Seuraava. Ei saatu vieläkään. Seuraava. Kyllä tämä alkaa mennä ihan älyttömäksi kohta, kun ei täältä tule sitä voittajaa millään. Ei saatu vieläkään. Seuraava. Ei saatu vieläkään. Seuraava. Ei saatu vieläkään. Seuraava. Ja Juha-Matti Kauko olisi voittanut taas. Seuraava. Tässä nyt koetellaan teidän hermoja, jotka on osallistunut siis. Mut siis, jotka ei ole tästä kiinnostunut, niin voivat siis poistua, jos huvittaa. Mitä te laskette? Mikä 94 toi on? Mikä 94 toi on? En tajua. Oletteko te niinku, lasketteko te niitä kommentteja, mitä on sitten mennyt ohi tässä ilman voittajaa tai jotain? Okei. Seuraava kommentti. Mäkin haluan päästä pois lukee täältä pikkuhiljaa. Sitten tuli väärä vastaus Satamkosista. Ei ole edes Stamkos kirjoitettu siihen. Ja sitten Sami Kailo olisi voittanut taas. Oho, oho! Onks tää oikea vastaus? Uskomatonta on tää. Me saatiin oikea vastaus, tää on kyllä ihan käsittämätöntä. Kyllä se on niin, että Karvamaton 4-4 voitti kolmantena. Oho. Oho. Mitäs kummaa? Kyllä se nyt näin kävi. Mun pitää vielä... Bosse HD, Karvamaton 4-4. Noni. Siinä oli. Paljastanko pelaajankin kohta? Ootas, mä katon vielä, että tää oli varmasti oikein. Ja kyllä se oli oikein. Kyllä se on mulla täällä. Eli kaksi tikettiä tähän kilpailuun laittanut Bosse HD voitti. Ja Bosse HD voittaa Centennial Pavel Datsukin. Elikkä semmoista. Siinä oli sitten tämän giveawayn anti. Jotenka me otamme täältä sitten marketista. Kukaan nyt ei mene nopeasti ostamaan marketin halvinta datsukkia täältä. Se on Centennial. Mikä se Centennial on täällä? Centennial Classic. Venäjä. Ei näitä olisi paljon. Tossa on 70. Mä otan sen, missä on eniten sopimusta jäljellä. Elikkä tossa on 12. Ja siitäpä lähtee. Jotenka loppu. Ai niin joo. Se PS Plussa. Pitääpä muuten käydä katsomassa täältä. Mä uskon, että teillä on kaikilla ne. Katsotaan ne PS Plussat siellä. Elikkä giveaway on ohi. Ne, jotka eivät voittaneet, niin täällä ei ole enää mitään nähtävää todennäköisesti. Ei ole totta. Karvamaton 4-4. Sulla ei ole PS Plussaa. Sä et voi olla tosissas. Ei tässä näy. Mä en näe PS Plussaa. Käypäs tota hyväksymässä tämä
Kaveripyyntö, näin ensinnäkin. Sulla ei ole PS Plussaa. Sulla ei ole PS Plussaa. Come on. Okei. Bosse HD, sun pitää laittaa nyt mulle joku proofi tästä. Että sulla on se PS Plus. Ok. Bosse HD, laita mulle kuva viestillä. Mut sitten katsotaas nää muut täältä. Sofa, pota, to, 247. Ja siinä on, kuten huomaatte, niin tässä on PS Plussa. Ja se on mulla kavereissakin täällä pleikalla. Siinä on PS Plussa, ei mitään ihmeellisyyksiä. Ja sitten toinen täältä, Samikael. Samikael. Lataas nyt siitä. 6 pelaajaa löyty, ja tässä on teille PS Plussa Samikaililla. Ei oo mun kavereissa edes, mutta se ei haittaa. Mä voin no, voidaan se nyt lisää tästä huvikseen. Mä laitan sille viestiä kuitenkin. Kyllä mun mielestä PS Plussat näkyy, jos ei oo kaveri. Jotenka, tää nyt ei oo vielä paha. Että jos nyt laittaa Karvamaton 44 mulle kuvan, että sillä on se PS Plussa siellä jossain, laittaa mulle legit kuvan suoraan tänne pleikalle. En arvo uudestaan, jos Karvamaton 44 pystyy todistamaan, että sillä on PS Plussa jossain siellä. Katsotaan näitä viestejä. Mä sain tämmösen kommentin tuossa hiljattain. Bosse HD, minne sä laitat sen videon? Ai videon? Eikö se voi laittaa sitä YouTubeen? Eikö se toimi ihan tolleen noin? Huttia ei pysty käyttämään, jos ei ole PS Plussaa ylipäätään konsolilla. Mutta jos sulla on se jollain käyttäjä, niin kyllä sit pystyy pelaamaan Huttia. Joku Aaro Paljakka lähettää mulle ryhmäkutsuja. Mitä ihmettä? Totta kai mä pystyn näitä hyväksymään täältä. Ei siinä mitään. Ootappa, kun se lataa ensin nämä ystäväpyynnöt täältä. Ouseri 77, mitäs viestiä hän laittaa? Oot paras, kiitos. Ja sitten nämä muut voidaan hyväksyä, koska jos on läheinen ystäväpyyntö ja viesti siinä mukana, niin silloin se on vaan sitten siinä. Kato, kyllä te huomaatte, että nämä PS Plusat näkyy niiltä, keillä ne on. Niin, Huttii offlineissa, ok. Mut kun eiks Hutti ole kokonaisuudessa niinku online-tila, niin mä vähän mietin tässä. Niin, kai se on sitä, että jos menee vaan onlineen pelaa. Ei meillä tässä nyt mitään valtaa saa kirjoittaa. Joten sitten tässä vaiheessa näin, niin voisko no, Juha-Matti Kauko on ainakin striimissä, niin herra laittaa nyt jonkun kortin myyntiin. Niin mä tarjoan siihen ton jouluverstiikin. Joo, Håkan Selig, mä tiedän kyllä, miten pystyy ilman PS Plussaa pelaamaan. Minä tiedän kyllä. Joo, Johnny. Elikkä Samikael voitti Rod Brindamurin. Ja sitten Juha-Matti Kauko voitti Chris Verstiikin joulukortin. Ja sitten näillä näkymin Bosse HD voitti Centennial Datsukin. Mutta mun pitää ekaksi varmistaa tämä. Ja kyllä mä tän varmistan. Laitamme vaikka YouTube-hakuun, että Bosse HD. Ja etsimme sun kanavan ja sieltä videon. Ja kiva, kun se ei täältä näy oikein millään. Mutta mä kyllä tiedän, miten ton pystyy löytää tuolta, eli mä menen täällä OBS:ssä näkyy, miten mä klikkailen eri paikkoihin täällä mun koneella. Mä menen ensin tänne mun kommentteihin, ja sitten viimeisin kommentti oli tämä Bosse HD:n Movember-veikkaus, niin mä pystyn tästä klikkaamaan ja sitten suoraan herran sivulle. Ja tää varmaan näyttää tässä ensin, että kanavalla ei olisi sisältöä. Täällä on yksi video, ja se on ladattu vuosi sitten. Ja se on 6 sekunnin mittainen. Tarvitsisin jotain lisää.
Okei. Okay. Pronssinen käsikuntoutus. Aikaa 3 päivää. 6666. No, sitten myö mennään. Tuota noin niin. Arms. Bronze. Näitä ei kyllä paljon pitäisi olla edes myynnissä täällä. No, niitä näköjään jonkun verran. Jotenka sitten me laitamme... Ei tuosta napista. Joten tästä näin. Joten tästä lähtee siis ensimmäinen voitto suoraan striimissäkin jopa. Ja tämä oli siis 90 verstiikki siitä niin. Ja Samikael on online, jotenka sen on pakko olla online täällä. 159 PSN ystävää tällä hetkellä online. Jotenkin sitten me lataamme täältä nämä kaikki tai no siis mitkä kommentit. Ne, jotka on onlineissa. Vähän lagaa. Joo, Bosse HD, mä katon ihan just. Joo, Sami. Sulla oli aika kovat todennäköisyydet voittaa, ja kyllä sä voitit. Sä... ...muurin. Tosta lopulta. Kunhan se nyt lataisi täältä jotain, pikkuhiljaa. Joo, Sami, olit yksi 3 voittajasta. Toiset voittajat olivat Juha-Matti Kauko ja sitten... Sami ja Juha-Matti Kauko oli vähän niin kuin ne todennäköiset voittajat tässä kohtaa. Ja sitten se 3. oli se epätodennäköinen voittaja. Ja sitä me selvitellään vielä, että onko hän kelvollinen vielä voittajaksi. Elikkäs... OPQRS, eli me olemme aika lähellä tällä hetkellä, kun olemme tässä R:n kohdalla. Kun on näitä kamuja niin paljon, niin tässä vaan kestää ladata nämä hommelukset. Eli mitä laitat myyntiin, koska nyt olet onlineissa? Lataatko sitä viestiä? No kyllä se näköjään. Meillä oli tää Verstiikin tarjous kesken tässä, jotenka tässä voitto Juha-Matti Kaukolle. Näin. Sinne meni. Aha, näkyykö teillä? Näkyykö? Mä en näe vieläkään, että täällä olisi Bosse HD:lla videota. Ai, että mikä mun käyttäjänimi on? Eikö se ole ihan Remo-CH-Ristian? PSN karvomaton 44, niin pitäisi kyllä nähdä täältä. HIJK, olemme lähellä. Kyllä siinä näkyy nyt PS Plussa, näin. Siinä on jotenka. Mitä laitat myyntiin? Mitä laitat myyntiin? Niin jos tää ois ollut normi giveaway, niin siinä tapauksessahan mä oisin arponut uuden voittajan saman tien, jos mä en olisi nähnyt sitä PSN Plussaa siellä käyttäjällä. Mutta tässä tapauksessa, kun
katsokaa, sai osallistua useamman kuin kerran, niin kuin, useamman kerran kuin yhden kerran, niin se vähän niin kuin ei enää riipu siitä käyttäjästä, että mä hyväksyn tän, että se PS Plussa siirrettiin sinne vähän niin kuin jälkikäteen. Jotenka viestiä odotellessa, mitä laitat myyntiin? Jaha, Ville 003 oli yksi näistä osallistujista. Karvamaton 44 voitti kahdella lapulla. Ville 003 oli kolme lappua tässä kivöveessä. Kyllä, Sasu Sallinen, kyllä kesällä Sly 3 läpipelua. Tämä on fakta. Niin, Lightstarfin varmaan laitto ensisijaisesti, mutta tässä tapauksessa mä hyväksyn sen, koska sai osallistua periaatteessa enemmän kuin kerran. Kyllä tuli viime minuutin juustot, näin on. Jotenka sitten me odotellaan vastauksia täällä, että mitä laittaa myyntiin. Ensinnäkin Sammikailta ja sitten muilta. 14 day free PSN plussan, just joo. Just näin. Odotamme siis. Emme tee täällä enää mitään muuta oikeastaan. Mä en tiedä, mitä tätä 137 katsojaa oikeasti jaksatte tehdä täällä. Mutta semmoista. Mut hei, teitä katsoja on kyllä niin törkeästi täällä striimissä, että mä voin kyllä hyödyntää sitä näillä paketeilla. Nyt tässä kohtaa, kun mä odottelen täällä näitä viestejä. Niin nää tuli näistä komppimatseista, komppikausista, komppikierroksista. En mä arvo enää lisää, mä ajattelin, että kolme riittää. Koska ne todennäköisyydet oli niin huimat, niin mä oikeastaan niin melkeinpä jopa halusin saada voitot noille Juha-Matti Kaukolle ja Sammikaelille, kun ne oli panostanut niin paljon tähän. Ja sitten sen kolmannen voiton sitten vähän niinku muille. Toki. Mitä esimerkiksi Veeti Kinnunen sanoi, että hän laski 3 tuntia noita ja pisti vielä lisää vastauksia alle vielä sen jälkeen, niin sä olit kyllä päivän epäonnisin, ei voi kyllä muuta sanoa. Mutta tästä vaan. Just. Mä en oo muuten yhtään yllättynyt siitä, että yksikään niistä vihakommenttien laitteista ei päätynyt tähän striimiin, koska eihän niitä nyt vaan kiinnosta. Mä ajattelin, että jos niitä olisi tullut kiinnostaa puhua paskaa tänne, mutta nekin on ihan siltä osin järkeviä ihmisiä, että ei nekään nyt jaksa ihan turhan puolesta tulla tänne. Mutta. 87 tämmöisestä paketista. Just laajennus Lindel hintaa 5K. Kyijää, ei voi muuta sanoa. Tässä vaiheessa, niin mitä jos mä vaan länttäsin nää kaikki tonne kokoelmaan saman tien, mä sitten seulon sen jälkikäteen. Eihän mä nyt tarvi avaa tuota pakettia, vaan mä menen täältä. Suomen puhuminen Suomen ulkopolitiikasta. Hämmentävää, mitäs ihmettä? Ulkopolitiikasta, just. Kyllä se on ihan tässä vaiheessa nyt ihan Dallas ja Finland. Nikke 30, mä en edes muista, että sä olisit kommentoinut. Ei, siis, ehkä sulla on joku eri määritelmä siinä, että mikä on paha kommentti ja mikä ei. Koska mun mielestä se ei ollut paha kommentti, jos kunnioitti mun videon ideaa, vaikka ei pitänyt siitä. Paha kommentti, jos ei kunnioittanut edes videon ideaa, tai sitten jos ei kunnioittanut mua siinä kommentissa, niin niitä oli loppujen lopuksi aika vähän. Mä unohdin, että Dallasissa on suomalaisia maalivahteja sen verran, että toi oli huono keino erotella näitä pelaajia täältä. Jos kiekollinen pakki toimisi. No toimii. Oliko se nyt sitten kuin pitkän aikaa täällä? Onko se tuo? Device. Lainus Lindel hintaan 5K, jotenka sitten se pitää olla hintaan 5K.
No tossa on 100 000 yksi. Joten kyllä se on tää. Eli Sami Kailin tiimin nimi on Device. Device on tiimin nimi. Ja sitten me etsimme täältä. Voittopelaaja oli siis Rod Brind'Amour. Sama vaikka herra ei käyttäisi, saa myydä tietysti saman tien. Tämä on giveaway-lahjoitus, niin niillä pelaajilla saa tehdä ihan mitä haluaa. Ei mua kiinnosta, että myyttekö te ne saman tien vai käytättekö jopa. En mä tiedä. Brind'Amour on niin hyvä pelaaja, että mä voisin kuvitella, että Sami Kail käyttäisi sitä, jos sillä oli se jopa ennestään tai muuta. Mut siitä meni. Sitten odottelemme vielä yhtä korttia, eli Karvamaton 44. Mihin olet kadonnut? Koska haluan saada sinulta semmoisen kortin, mihin minä voisin laittaa tuon Centennial Datsukin. Mut meillä oli näitä pakettejakin täällä vielä. Mä selvittelen nämä paketit sitten streamin jälkeen. Joo, Johnny, sitten huhtikuussa, kun mä palaan takas huttiin, niin kyllä siinä vaiheessa voi tehdä sitten uuden jengin. Koska hinnatkin on siinä vaiheessa. Oi, 89, Niklas Bäckströmi, boom! Saattaa maksaa jopa ehkä 20 000, mä en edes tiiä. Mut tää Bäckström on ihan hullun hyvä, kattokaa nyt 91, no ei tää nyt niin hyvä ollut kuin mä muistin. Vaan 91 nopeus. Boom, 89. Boom. Hei, Pelimies 50. Mä nyt en ehdi seuraa chattia niin huolella, niin mikä se kortti on, sano uudestaan. Boom, vaan lähtee siitä. Toinen on tietysti joku 87 Hansaal, kato. Nyt on kyllä väärä jengi tossa logossa, mutta eipä siinä. Boom, 87 ja 89 vaan paketit. Se on kuulkaas boom ja pamahtelee siellä täällä nyt nähtävästi. Niin, mikä se Karvamadon kortti nyt oli, niin mä pääsen lopettaa sitä striimiä pikkuhiljaa. Katsotaan nyt vaan kaikki kokoelmaa siitä. Joten sitten vielä seuraava. New York Islandersin Arena. Näistähän voi tehdä noita kulta collectible-settejä sun muuta. Ei voi huutaa, jos ei olisi 90 reittiä. Siinä on Larsson ja siinä on Raanta. Se olikin sitten siinä. Ei muuta ihmeä. Joku Anthony Bidetto. Joku AHL-nosto. Jaa, kato, uusi koutsi. Onko tää joku FIFA-kopio? Menikö se siirtotakaraja jo? Oliko se kello 22 vai? Eikö mitään tapahtunut? Hei, täällä on vielä yksi paketti jäljellä. Kattokaas. Madon testinetti. Just. Gongarille kiitokset. Sulla oli kaikista piilohauskimmat kommentit kyllä tässä chatissa. Tuota. Mua nyt vähän ihmetyttää täällä, että ei ole tullut viestiä. Pitääkö mun etsiä se täältä näin vaan? Niin, en varmaan lukenut, se on kyllä totta. Rottade ja Streitti Tampaan. Noin. Kyllä siinä on ihan PS Plussa ja herra on onlineissa. No mutta sitten meillä on vielä yksi paketti täällä. Joo, Nikke, Sportimiehet oli se EASL-jengi. Se ei ollut mun keksimä nimi. Niin, joku saa 93 reitten pelaajapaketeista, mä saan 89.
Eliotti oli jo toinen rare. Ja sit siinä oli Daily 86, nonne. Se olikin sitten siinä. No herranen aika sentään, 88 Backströmin paketista. Se on niinku... Se on niinku vuoden paras mulla. En oo kyllä paketteja paljon avannut, mutta se on kyllä tähän mennessä vuoden paras. Se on kyllä fakta, siitä ei pääse mihinkään. Semmosta. Eipä ole vielä tullut viestiä, missä herra oikein mahtaa olla. Eikä mun pidä arpo uudestaan. Bensapoju loppasko? Kyllä se kohta loppasee, mutta ei nyt ihan vielä. Niin. Mun piti nyt täältä... Ai, arvo uudestaan. Nää. Oikeesti... Niin, mutta mä en oo viivytellyt tässä. Totta kai mä voin antaa tän Datsukin myöhemmin tän striimin jälkeen. Totta kai me voidaan tehdä niin. Ei siinä mitään. Kulutuskorttipakkast 99 Datsuk. Nyt kyllä puhut paskoota. En mä enää arva mitään. Elikkä mulla on tämmöstä jätkää täällä. Kuulkaas. Toi 89 Joe Hansen. Niin. Mä annan tän ihan kivöveinä pois. Elikkä tässä on 100 tonni. No okei, laitetaan vaikka 10 miljoonaa. Ja tosta noja. Laittakaa vaihtotarjouksia ja mä nappasin sieltä jonkun sitten tässä 5 minuutin sisällä. Ihan sama mitä laitatte sieltä. Ei taida Madon netti riittää viestin lähettämiseen. Just. Huhhuh. Toki mä voin näitä kommentteja vielä arpoilla täällä ja katsoa, että kuka olisi voittanut seuraavana. Mutta tästä taas menee ikuisuus, kun mä klikkaan näitä kommentteja täältä ympäri. No, Juhom 00 olisi voittanut 89 Movember Ghostisbeheren seuraavana. Onks mulla niin paljon coinsseja, että mä voin arpoa vielä yhden voittajan tästä? Juhom 00, 89 Movember, Ghostisbeher. Tuota. Joo, kyllä toi on legit, niin... Enpäs käy nappasemassa sen huvikseni täältä marketista sitten. Nyt mä oon kyllä kokoelmassa. Älkääs nyt menkö ostaskelemaan noita... Älkää menkö ostamaan noita Ghostisbehereitä tuolta kaupasta pois. Mä kyllä ei ole yhtään paljon se maksaa, mutta kyllä mä voisin kuvitella, että mä... sen. Että se aika paljon saattaisi maksaa, jos täältä kaivetaan tämä Movember Kanada Lefty Offensive Defenseman. Ei löydy mitään, mitä ihmettä. Oliks tää jenkki? No just. Se on niinku about justi sillaan 100 tonnia. Hyi! Mä kyllä mielelläni oottelisin mieluummin Karvamadon tekosia täältä. No, mulla on kyllä coinsseja niin paljon, että mä voidaan antaa tästä molemmat pois, elikkä... Elikkä, onks mä niin hullu, että mä ostan tän oikeesti? Kai mä sit oon niin hullu. Herranen aika, mitä rahaa vaan palaa täällä. Huhhuh. Mutta niin... Minäpäs laitan viestiä sitten täältä. Täällä on PS Plussa ja sillä... Ja se on mulla... Ihan kavereissa täällä.
Hohoi. Nonniin. Ai Juha-Matti Kauko. Kuule, jos Karvamadolta ei tuu viestiä, niin kyllä mä pidän ton Datsukin sitten. Että semmoista. Niin mikä Joe Hansseni siis? Kyllä mä oon ihan kunnossa täällä, mutta... Ajattelin vaan jaella täällä. No, täällä on 28 vaihtotarjosta. Siitä näkyy siis... Katsotaas mitä täällä on tarjolla. 84 tossa noin. Jeremy Roa, Chris Thorburn, Gustav Olhaver. Okei, mä mielelläni otan jonkun pelaajan ennemmin. Reject. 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 50 coinsia olisi ollut tosin tossa. Se olisi kyllä höllinyt. Tossa on kyllä rare, no niin. Oikein rare tuli, no joo. Otetaan tästä näin Smithveli, no niin. Se oli siinä. Ja tän voi myydä, no joo, katsotaan myöhemmin. Menkö siitä. Näitä mä en kyllä kattele. Oikeesti nääkin, näittenkin pikamyynti on 50 coinsia, toi on ihan älytöntä. Mitä ihmettä. No mut hei, tää oli kyllä tästä tältä erää. Mä kyllä päättänyt tätä giveaway-striimiä. Ei täältä enää tuu kommentteja näköjään keneltäkään. Niin. Tai siis niinku, ei tuu enää mitään. Niin se oli sitten siinä. Eipähän siinä, tulihan siinä kivasti hetkinen, kun mä tästä lasken, niin 90 plus 75 plus 70 plus 100, niin 335 tonni edestä lähti pelaajaa. Se oli kyllä siinä. Mutta juu, ei mulla aikaa pelailla enää. Kyllä se on nyt kyllä loppas tältä erään. Jep jep, juu juu, menkääs nyt siitä. Heippa, moikka, moikkelis koikkelis.